Arvoisat ratsukot, tervetuloa tämän 80 senttimetrin luokan palkintojen jakoon. Palkinnot jakaa tuomariston puheenjohtaja Nan Björklöf sekä Team Eurohorsesin edustaja Pia Larsen. Hyvä yleisö, tämän luokan voittoon ratsasti Chloe Kalbe ja Walter S. Paljon onnea! Toiseksi Queenini Ann ja Nina Wiegman. Kolmanneksi Adonis OA ja Stella Ekström. Neljänneksi Veronika H. ja Elina Koskerouta. Viidenneksi Laikka Toinen ja Aino-Maija Strömberg. Ja kuudenneksi Kalaska de la Femme Blanche ja Päivi Nisonen. Kiitämme ratsukoita hienoista suorituksista. Onnittelemme voittajaa ja sijoittuneita ratsukoita. Kunniakierros oikeaan, olkaa hyvä!